2 voittoa pystytty raapimaan alle, niin kyllä tässä ihan luottavaisin mielin silti kohti tulevaa mennään. Että jätkät osoittaa kuitenkin luonnetta näissä peleissä, vaikka me ollaan pystytty vielä saamaan ehkä ihan sille tasolle sitä pelaamista. Ihan niitä kaikkein päällimmäisiä ajatuksia en halua kertoa, mutta paikalle saapuminen ei riittänyt. Päällimmäisenä voi sanoa, että on aika iso banaani otsassa. 5 vuoteen heikoin tepsi oli sen erään täällä. Että ei näitä jätkiä nyt voi hirveästi haukkua tuosta suorituksesta. Että niitä on aika paljon lyöty tässä ja näytti taas viimeisessä erässä, millä tasolla parhaimmillaan pystyy pelaamaan. Että kyllä se palkinto vaan väkisin siltä tulee vielä. Mikä siinä viimeistelyssä ontuu? Taisi jo viimeksi sanoa täällä, että ei ole vieläkään sitä Jeesusta löytynyt, kuka se ratkaisu on keksinyt. Että kyllä mä edelleenkin odotan, että kun ne ei ole tosiaan vatipäitä tai hölmöilijöitä, niin kyllä se palkinto vaan väkisin tulee. Mä en sano tuosta meidän pelaamisen tasosta mitään ja rakentavat palautteet käyvät vasta seuraamassa tapahtumassa, että annetaan herrojen nyt nauttia 2 pisteestä hetki. Sanon suoraan, että säälittävä suoritus tältä tuomariparilta. Tänään oltiin paskoja. Aika helvetisti pitää 2 päivän aikana tapahtua. Kyllä se on surullinen se meidän maalintekotilasto ja siihen ei vieläkään olla löydetty ei valmennus eikä pelaajat eikä kukaan Jeesus tässä seurassa ratkaisu.